major problem. No niin, nyt mun täytyy mennä vapauttamaan Nasfira vankilasta. No niin, missä se on Asfiran vankila? Missä on Asfiran vankila? Mä täällä. It's opened. Asfira, tulemme sopimaan diilin. Minkä diilin? Tuolla on eräs lohikäärme, ja se tarvitsee sun apuasi. Suostutko auttamaan? Te petätte minut. Vangitsette minut. Ja nyt teillä on atsaa pyytää minulta apua. Miksi kuvittelette, että edes harkitsisin sitä? Jos et tule, niin mä soitan uudestaan 112, jos et tule. Hyvä on. Suostun. Oi, mä oon Mikon pikkuveli Viljo. Ja nyt mä otan tota lohikäärmettä, mut kun mä vahingossa jäädytin sen. Nyt mä en tiedä mitä tehdä.